vuonnakin. Eli aineet on kurssitettu ja meillä on edelleen 6 jaksoa, ja niin kuin viime vuonnakin. Ja suurin piirtein kaikki oppilaat ovat samassa ryhmässä kuin missä viime vuonna. Mutta sitten rupeaa tulemaan niitä poikkeuksia ja ehkä kamera löytää tuolta seinältä nämä luettelot, siitä näkee hyvin, että siellä on ensimmäinen fakta, että ei ole luokkia. Sitten kaikki jäävät pois nuo monelle pahaa mieltä aiheuttavat luokalle jäämiset ja ehdot. Ja tämä on ehkä tuollainen konkreettisin, ja tämä osoittaa muun muassa, että luokaton lukio tulee vastaan sellaista oppilasta, jonka menestyminen ei nyt muuten ole kovin helppoa tai ei ole hyvää. No sitten siinä on näitä muutamia perusehtoja. Siellä oppilas voi siitä tarjottimesta, joka siellä tarjotaan, siellä on 6-sivuinen paperi, on annettu, jossa on koko koulun kaikki tunnit, merkit, jotka ovat käytettävissä. Oppilas voi sieltä tietyllä systeemillä valita oman työjärjestyksensä ja niin edespäin. Ja aikaa voi käyttää 2–4 vuotta ja kurssimäärä on vain koko koulussa rajoitettu tuo, mikä tuossa kuvassa on. Ja tuntijako on entinen ja ylioppilaskirjoitukset tulevat, mutta ne voi valita ne voi aloittaa ylioppilaskirjoitukset joko keväällä, niin kuin useimmat tekevät, tai myös syksyllä. Ja sitten erilaisia ohjelmia ja kaiken kaikkiaan, siis tuntimääriä vuosittain, kaiken kaikkiaan tuossa on sellaisia mahdollisuuksia, että voi keventää sitä, jos haluaa harrastuksille panostaa, tai voi keventää sen takia, että haluaa saada hyviä numeroita niistä kursseista ja näin edespäin. Tämänhetkisen kokemuksen mukaan oikein ilahduttavasti nuoret ovat siellä löytäneet ja halunneet valintojaan tehdä. Sen lisäksi siinä liittyy eräitä sellaisia säännöksiä, jotka ovat väljempiä kuin luokallisessa, esimerkiksi kurssien järjestyksessä ja arvostelussa ja tenttimisessä, mutta ne ovat niin yksityiskohtia, että voimme niihin sitten palata tuonnempana. Mutta kaikkiaan siis perusperiaate, että se on joustavampi, tarjoaa enemmän oppilaalle valinnan mahdollisuuksia ja edellyttää näin ollen voimakkaammin oppilaan mukanaoloa tähän valintatapahtumaan. No niin, tällä tavalla sanoi rehtori. Mites oppilaat sanovat? Kun te kuulitte, että nyt siirrytään luokattomaan, niin minkälaisia olivat ensimmäiset reaktiot? No oli se niin kuin yllätys, tai jotenkin outo, että kun oli justiin tullut sieltä vaihto-oppilasuoralta, että siirryttiin tuollaiseen systeemiin. Ja mun niin kuin tutuilta muita kuullut, että niiden lukiossa oli siirrytty joskus ja ainakaan mitään negatiivista ollut liiemmin niin kuin kuullut mieleen. Saitko tähän nyt kommentoida sitä, että minusta se juuri, ja varmaan olet kokenutkin, että juuri sinulle, joka kesken olit poissa ja jäi niin kuin epätahdissa joku kurssi mahdollisesti suorittamatta, eikö se sinulle ollut juuri tämmöinen mahtava etu sitten, tai olisi ollut, jos oli silloin, kun sä palasit? Niin. Joo, se oli tosi juttu, että olisi ollut tosi hyvä silloin, jos se olisi ollut silloin jo voimassa, kun mä palasin. Ja nykki siitä, niin kun on kerran käynyt lukiota aiemmin, niin osaa ehkä ottaa paremmin hyötyä siitä irti, kuin ne, jotka on justiin tullut niin kuin lukioon. No mikä Milla pelotti eniten, kun olit keväällä jo ehtinyt tehdä valinnat, ajatellen, että 3 vuotta siellä lukiossa oli ja sitten yhtäkkiä keväällä kaikki muuttukin? No mä en sitä niinku silleen osannut ainakaan niinku pelätä, koska mä olin tottunut niinku ihan tähän yläasteeseen ja mä en niinku tiennyt mitään lukiosta. Niin mä ajattelin, että antaa mennä, että se on sitten kiva kokeilla. Ja tietysti siitä niinku oli aluksi kaikkia semmoisia ihan kummallisiakin käsityksiä, että niinku, mäkin aina ajattelin, että ei musta niinku varmaan aina tarvitse mennä edes tunneille, koska niin sanottiin, että sillä nyt ei ole niin väliä, niitä voi tenttiä ja näin, mutta sitten kun mä nyt niin kun olen sillä omassa ryhmässä, niin kyllä mä olen niin kun huomannut, että kyllä näillä tunneilla niin kun tosiaan pitää käydä. Että siinä niin kun ei mitään niin hirveän suurta muutosta kuitenkaan ollut.
Niin ainakaan musta ei tullut siltä. No, opettajan näkökulma vielä tämän viikon jälkeen. Miltä tuntuu, ovatko koululaiset päässeet, tai ei sanota koululaisia enää, pitääkö sanoa lukiolaiset vai opiskelijat? Opiskelijat, selvä. Niin ovatko opiskelijat nyt päässeet rytmiin mukaan jo? Siltä ainakin tuntuu. Ei mitään hämminkiä on minun kohdallani ollut, mutta varmaan nämä ryhmänohjaajat ja opot tietää sitten näistä hankaluuksista, mitä yksittäiset oppilaat ovat tulleet heidän puheilleen esittämään. Niin itse tuntityöskentelyhän sen ei välttämättä tarvitse muuttua ja todellakin niin nämä muut koulunkäyntivelvoitteet, mukanaolot ja muut, nehän ovat mukana. Ja vielä tuo, että kun näitä muutoksia, joihin Elvi Loppila tuossa viittasi, niitä tehdään, niin niitä ei tehdä nyt mielijohteisesti, että en mä tykkääkään mennä, että nyt mä otan oikein helpon jakson. Jokaisesta muutoksesta edellytetään, että näytä mitä hyötyä tai mitä se vaikuttaa sinun opiskeluusi nyt jatkossa. Ja tällä tavalla me ainakin kuvittelisin, että siinä tulee vastuuta, vai tuntuuko siltä? No joo, kyllä musta ainakin niin silleen tuntuu, että en mä niin voi niitä kursseja mennä ihan miten sattuu muuttelemaan. Että kyllä siinä niin pitää ottaa vähän sellaista vastuuta, että jaksaako sitten myöhemmin niitä kaikki. Kun ne tulee vastaan niin, kumminkin. että jaksaako sitten ottaa sellaista vähän Niin, ja järjestelmällisyys tietysti täytyy olla, ettei jää sitten jotakin pois huomaa, että nyt on tullut tehtyä niin, että tämä ei pelaakaan tämä systeemi. No niin, ja ihan hetken kuluttua annetaan mainostajille tilaa kovaruudussa, mutta sitä ennen vielä niin sellainen tuli mieleeni tuossa, että keskustellaan sitten tuo mainoskätkon jälkeen oppilaiden viihtyvyydestä vähän. Ja Kalevi Jelt haluaa vielä jatkaa siitä, mihinkä jäimme. Niin, meillä iltakoulussa tämä luokaton on nyt ollut lähes koko 80-luvun ja nyt kun siitä on puolisen vuotta Seinäjoella kovasti puhuttu, niin voisin sanoa, että ei se oikeastaan ole kovinkaan paljon muuttanut mitään. Nämä valintamahdollisuudet tosin opiskelijoilla lisääntyvät, mutta valtaosa heistä menee sen tarjonnan mukaan, eli niin kuin se olisi luokaton vuosi ja luokka 3 vuodessa käydään lukio. Mutta niille tämä luokaton on etu, jotka haluavat nopeuttaa, ja suuressa koulussa on paljon tarjontaa. He voivat 2 vuodessa sen tehdä, tämän lukion ja ylioppilaskirjoitukset. Ja sitten ne, joilla ei ole siihen, jotka haluavat hidastaa, niin heillä on siihen mahdollisuus 4 vuotta ja ilmeisesti rehtorin luvalla. Johtokunnan lupa. Aha, iltakoulussa se on rehtorin lupa. Niin voivat käyttää useampiakin kuin 4 vuotta. Niin, tämä iltalinjan luokattomuus on minusta niin itsestään selviä, että ei voisi mitään muuta systeemiä enää kuvitellakaan kuin ansiotyössä käyviä ihmisiä ja muuta, niin saavat järjestellä asiansa ja sitten mahdollistaa kurssien kertaamisia myöskin, vaikka ei arvosana sitä edellytä, niin voi ottaa jonkun kurssin uusiksi, jos niin haluaa. Pyrkii parempaan joku. No onko sitten se hyvä, joka käy lukion 2 vuodessa, ja se on sitten se huono, jolta menee 4 vuotta tai 5 vuotta? Ei välttämättä, koska siis joku haluaa myöskin elää eikä vain käydä koulua. On valtakunnan tason jossakin valmennusrenkaassa. Pieniä lapsia. Niin, iltalinjalla ja sitten, tai niin kuin äsken sanoin, että haluaa hyvin suorittaa sen ja keskittyä harvoihin aineisiin jakson aikana ja silloin on mahdollisuus. Tuosta vaan kun lehdistä luki sitä, niin tuli sellainen mielikuva, että hyvät voivat suorittaa 2 ja ne, jotka haluaa sitten ja joilla menee niin kuin huonommin, niin tällaisen mielikuvan niin kuin monet ihmiset varmaan ovat siitä luoneet. Ja tietysti onko sellainenkin mahdollisuus sitten, että jos joku haluaa perehtyä useampaan kieleen esimerkiksi vielä, paneutua pitemmälle siihen, niin voiko ottaa sitten esimerkiksi 1 vuoden lisää? Vai? No kyllä, niin kuin tuossa äsken sanottiin, että siinä tuntijakoon pitäydytään, siihen entiseen tuntijakoon, että
siellä niiden kurssien täytyy mahtua tuohon 75-85,5 väliin. Sekä sitten siellä on tietyt pakolliset kuviot, että jos siihen mahtuu jokin ylimääräinen kieli, niin kyllä siinä on mahdollista tietysti. Ja tiedän jo, että teidän kouluunne on tullut oppilaita sellaisia liikuntaa harrastavia ainakin, jotka ovat tulleet toisesta lukiosta tänne voidakseen sitten samalla kun lukiota suorittavat, niin antautuvat harrastuksellensa. No tästä oppilaiden viihtyvyydestä, sitä on tietysti nyt vaikea vielä tässä vaiheessa sanoa, mutta kuuntelin vaan yläastelaisten juttuja silloin keväällä ja kauhistuin, että meillä ei ole enää omaa luokkaa, ei meillä ole enää omaa luokanvalvojaa. Mikä se tilanne nyt sitten on? Onko oma luokka, onko oma luokanvalvoja, kun ei kerran ole luokkia? No kyllähän meillä on niinku se oma ryhmänohjaaja, että niin siihen niinku ainakin voi tukeutua. Ja sitten niin tietysti vaikka nyt ei niinku ihan sellaista ikiomaa luokkaa olekaan, niin kyllähän ne on niinku, mun mielestä niinku silleen paremmin kuin yläasteella, että yläasteella kierrettiin niinku ihan missä tahansa luokassa. Mutta täällä niinku, tai lukiossa niin siellä niinku ainakin tuntuu, että jokaisella opettajalla olisi niinku oma luokka. Että se tuntuu niinku silleen aika tutulta ja niinku paremmalta kuin yläasteella. Saanko mä tähän nyt korjata tuon terminologian? Ei todellakaan ole luokanvalvoja, mutta on ryhmänohjaaja ja on ryhmä. Ja se onkin mukava. Ja se on tietysti aivan valtavan vakava huoli. Meidän opo kertoi ensimmäisellä tunnilla ensimmäinen tärkeä kysymys, joka esitettiin nyt, kun kysymyksiä oli lupa tehdä, kun nyt luokat tulee, että kuinka sitten luokkakuvan käy? No nyt sanoisin, että se ryhmä, joka täällä nyt, jonka ryhmän ohjaaja saa ohjatakseen, se pysyy koossa, tapahtui sitä tai tätä, se pysyy koko lukion ajan koossa. Vaikka nämä ryhmän jäsenet ovat eri ryhmissä sitten tunneilla, mutta tämä ryhmä kuitenkin kokoontuu. Ja sitten meillä on vielä tämä ryhmänohjaajan tuokio, joka on viikoittainen puolen tunnin pituinen tilaisuus, jossa hoidetaan koulun yhteisiä asioita ja ilmeisesti ryhmän yhteisiä asioita. Ja ryhmän ohjaaja ja ryhmän jäsenet tutustuvat toisiinsa. Sitä on nyt ollut vielä vasta yksi, että teidän kokemuksenne ei ole, mutta muun muassa, jos nyt vielä haluan sallitaan lisään sen ensi viikon perjantai ryhmänohjaajan tuokion aiheena ovat kerhot. Ja samalla lailla kuin viime vuonna luokallisessa systeemissä tänä vuonnakin tarjotaan kerhoja. Meillä oli toistakymmentä kerhoa ja toivon, että yhtä monta niitä on ja te keksitte monia muitakin lisää kuin mitä siellä on. Siis toisin sanoen ei tarvitse pelätä sitä, että luokkakuva otetaan niin, että kaikki komennetaan pihaan ja ilmasto otetaan ilmavalokuva. Ei, kyllä siellä voi yhdessä olla ja ottaa vaikkapa nallen syliin ja sillä tavalla tuntee itsensä turvalliseksi. No, tästä poissaoloista. Kalevi Jeltiltä kysyisin, että kun nyt siellä on ollut nämä ryhmät, tai siis kurssimuotoisena ja luokattomana tämä homma, niin onko vähentynyt poissaolot? Kun sehän on ollut päivälinjan ongelmana ainakin nämä. No meillä aikuiset lähinnä itse huolehtivat tästä ja he jäävät paitsi opetusta sitten. Kyllä me kontrolloimme jostakin käsittämättömästä syystä. Meidän pitää kontrolloida näitä poissaoloja, mutta ei niistä nyt rissata sitten eikä tällainen. Ne saattavat estää lopputenttiin pääsyn, jos niitä on runsaasti ja todetaan, että ne on aiheettomia, mutta ei meillä vissiin ole yhtään opiskelijaa vielä estetty pääsemästä tämän takia loppukokeeseen. Minä sanoisin, että kyllä ne on vähentynyt siitä, mitä ne oli luokallisessa muodossa. Vastuuta on tullut. Vastuuta on tullut. Se tahti on niin kiivas, kun joka päivä mennään uutta asiaa. Joka päivä on se tunti sen jakson aikana ja jos siitä on pois, niin sen saa sitten itse etsiä kirjoista sen tiedon. Elvi Loppilalla oli tuossa hän omasta aineestansa ruotsin kielestä näytti, minkälaisen listan hän jakaa oppilaille siitä, että mitä milläkin tunnilla tehdään, ja silloin poissa oleva saa siitä tietysti sitten selvää, että mitä pitää sinä aikana lukea. Mutta
miten on lukiolaiset, kun te olette tunnilta pois ja itse luette sitä, tuleeko se samalla tavalla luetuksi? No Enpä usko. Kyllä se riippuu opettajastakin, että minkälainen on opetustyyli. Että joskus se voi ihan korvata sillä, että lukee kirjasta, mutta joissakin aineissa, niin kuin matematiikka ja fysiikka, niin se niin kuin, siinä on pakko kysyä opettajalta aina joskus neuvoja, jos ei muuten älyä, niin kyllä silloin on, niin kuin, silloin on pakko kysyä joltain kaverilta tai opettajalta, jos on ollut pois tunnilta. Niin, mutta kyllä sitten kielissä, niin niissä niin kuin pysyy paremmin siinä mukana, että vaikka olisikin poissa, koska se on helpompi sitten lukea kirjasta. Ja mitä siihen asiaan liittyy. Joku voi tietysti sanoa, että reaaliaineet on tossa. Mutta minun mielestäni kielet. Mutta kun sitä kieltä pitäisi käyttääkin. Se on vaikea puhua kotona. Niin, yksin puheella. No tästä mä kysyin, että onko nämä ryhmänohjaajan tuokiot, niin tuleeko ne jatkumaan vielä niin kuin samanpituisina myöhemminkin? No toistaiseksi kyllä, ainakin tämän lukuvuoden aikana. Joo, kun aika moni niin kuin valittelee, niin kuin mun kuulee, että se olisi ollut niin kuin vaan huonompaa, että viivyttiin vaan kauemmin koulussa eikä oikeastaan tehty niin valtaisesti siellä tuokiolla. Joo, tämähän ei varsinaisesti lisää oppilaan työskentelyaikaa. Se on se tunti, jonka Opo on ennen pitänyt, että se nyt vaan tämä ryhmänohjaajan osuus tulee pidetyksi tätä kautta. Ja kokemushan ei ole kovin suuri, kun yksi tuokio on ohi. Että. No niin, mutta silloin oli aika vähän kyllä niin kuin asiaa. Ehkä se hakee muotoa vasta. Voi olla. Eihän sitä, tarkoitus on, että se käytetään mielekkäästi, eihän se tyhjän panttina siellä ole. Joo. Kyllä sille pitää etsiä sisältöä. Ja niin kuin, jos olette havainneet siinä tapahtumakalenterissa, siinä on jo joitakin aiheita lueteltu ja esimerkiksi nyt tämä ensi perjantain sisältö niin ilmeisesti ottaa täysin kaikki ne 20 minuuttia, mitä siinä on mahdollisuus käyttää. Ja siellä seuraavana on oppilaskunnan kokous, pidetään, se on parituntinenkin, parhaimmillaan saattaa olla jo tällä tavalla. No kuinka opettajat jaksavat uudistuksissa mukana? Kurssimuotoisuuteen siirryttiin luokattomuuteen. Miten opettajat suhtautuvat tähän? No, hyvin on tähän mennessä sentään pysytty mukana, mutta kieltämättä moni valittaa sitä, että on jatkuvaa muutosta, että riittäisi vähempikin. Mutta tässä nyt ei opettajan kannalta niin valtava tämä muutos ole, koska kurssimuotoisuus on tullut jo aikaisemmin ja se oli huomattavasti suurempi muutos. Että nyt mennään niitä samoja kursseja ja kyllä tämä luokattomuus on enempi hallinnollinen ja oppilaita koskeva asia. Tietysti voi käydä niin, että opetusryhmä tulee valtavan suuremmaksi kuin mitä silloin luokallisessa olisi tullut. Meilläkin joku on pienemmäksi. Niin, pienemmäksi myöskin. Kuinka suuria ryhmiä teillä nyt on lukiossa tällä hetkellä? No, meillä luokkaan mahtuu 36 ihmistä oppilaita ja se taitaa olla suuri ryhmä. Pieni ryhmä saattaa olla joku 5-6. Jos se on aivan totta, että nykyopettajapolvi on joutunut monenlaiset muutokset kestämään ja ehkä tämä meidän opettajakunnan ansioksi luetteko, ehkä he ovat tottuneet myös siihen, että muutosta tulee olla. Se on hallinnollinen muutos, mutta mä salaa odottaisin, että siihen sitten samalla sisältyisi sellaista tietynlaista kohentumista ja uudelleenarvioimista sitten työskentelytapoihin ja sellainen ehkä noin niin kuin sellaisen opetusta kohti, joka vielä enemmän ottaisi huomioon lukion tavoitteita. Siitähän meillä oli koulutustilaisuus, siellä hyvin kauniisti puhuttiin siitä. Toivottavasti se nyt ei kaikki mennyt tuolle yli liian teoreettisena. Ei varmaan, kyllä mä uskon, että niin tapahtuikin jo siinäkin mielessä, että oppimateriaali